Se varmaan. Kuuntelet ääntä. Tuu tähän lähelle. Hei, miten nyt sitä ei ole videota? Tosta. No. Vai nyt tota? Noin. Onks toi rölli? Mä katson kohdalla. Valkoinen. Albiinorotta. Tiedä. Rölli. Missä sä oot löytänyt albiinorotaan kuulee? Tää on kuule harvinainen näkö. Näillä röllissä on albiinorotta. Kivoja matoja siellä. Kuuntelet ääntä. Kivoja matoja siellä. Nyt. Hei. Joo, menee vähän yli. Rölli. Oho, sellainen kyllä. Kato, sä oot ihan helvetin taitava metsästäjä. Metsästä ainoita, vaikka se ei ole mikään hirveen nopea juoksija. Onko hyvä pala? Onko? Paparazzi. Sitten metsästit valkoisen hiiren. Siis ihan mieletöntä. Ei kovin usein näe valkoisia hiiriä. Kato, siitä on nää peräjäljellä. On syönyt pään, eikä? Mikä toi iso keltainen juttu tossa? Vittu varmaan se maksaa. Tossa selän alla tällä hetkellä. En tiedä. Tommonen keltainen. Keltainen läskipaska. Hei vittu. Onks se joku niinku rasvakerros tai joku semmonen? Vatsalaukun ympärillä menee. En tiedä, mutta hyvältä näyttää, kun nielasee vittu koko. No niin. Oikein herkkuateria. Tulee hyvää videota. Rölli, et sä mikä käärme on. Hei! Älä viestä. Mölly, hei, yök. Nyt. Saadaan YouTubeen vähän videota. Laita YouTubeen. Rölli. Rölli, älä viestä. Rölli, älä lähde, rölli. Hyi saatana. Rölli, älä lähde, rölli. Kuule se, että... Hyi vittu. Röllillä namia, joo. Kyllä. Se esittää sitä meille. No niin. Vittu joku saatana albinorottu. Näin, tässä näitte hyvät katsojat, miten Rölli söi albiinohiiren. Nyt se oksensi sen. Aivan vei. Joo. Hyvä Rölli. Saatana Terminaattori. Ei vittu. Hyi saatana. Mennään mitä irti. Vittu lähdö. Vittu saatana. Okei.